Taas on löytyksessä käyty ja grillattu broileri 599. Joo. Kyllähän tämmösen nyt syö ennen niinku selkänsä ottaa huonot mausteet. Kerta kaikkiaan. Hän tässä on karria ollenkaan. Vitun löytis. Nyt täytyy vaihtaa kauppaa. No niin, hillitä syömistä puhumalla paskaa. Tai siis niin. Haluan olla naisten vapahtaja. Sillä tässä ajassa on irvokkaasti nainen nostanut häpyhuulet kasvoilleen ja perseen tohon rintamukseen. Pikkutyttö unelmoi yksisarvisesta, mutta ei sellaista ole koskaan ollut, että mies, se on se yksisarvinen, mutta ei se otsalla kylpä roikuu. Mutta nainen, tuo eksytetty olento jo Eevasta lähtien on vietellyt miestä väärin signaaleihin. Siis mennä aika simple. Kerran kuukaudessa munasolu on otillaan, että tulee nyt tänne pikku siittiö, että tullaan raskaaksi. Ja jotta miehet ei niinku turhaan rassaisi sitä naisen alapäätä, niin luonto on järjestänyt sillä tavoin, että kerran kuukaudessa, kun se munasolu sieltä jostakin irtoaa, ja on otillaan, niin naisella pupillit laajentuvat. Huule. Niihin tulee semmoista turvotusta, ne on töröllään ja sitten poskiin tulee punaa ja rinnat paisuu. No niin, näitä on ihan kyllä hyväksyttävää esitellä silloin, kun on niinku juuri tämmönen hetki, että voisi tulla raskaaksi, sillä kyllä se herra Seepa sanoi, että lisääntykää ja täyttäkää maa, mutta kun nainen, niin kaiken pahan alku ja juuri, niin ai, nyt vähän maistuu paremmalle. Mutta siis, jos nainen nyt ymmärtäisi tämmöistä perusbiologian alakeskurssia, että meikkaamisessa voisi, jos sen tietoisesti tekee, niin välttää kirkkaanpunaisia sävyjä, ei sen tänne häpyhuulet kiihdutustilassa kai kuulemma kirkkaanpunaiset on, ennen semmoista hopeensävyä, varsinkin jos pillu on märkänä, niin se on semmoista hopeenöljyväistä. Semmos kun laittaa tähän huuliin ja muistaa aina alfa-uuroksen tulossa kohdalla, niin törnöttää niitä huulia sillä lailla ja ilman muuta sormi suuhun, että mitäs vittua nyt
täytyisi saada jotakin munaa luultavasti. Mutta siis mies poloinen tässä lopun ajan ahdingossa, niin kukaan nainen ei pysty lähtemään ulos kauppaan tai viemään roskia ennen kuin on tunnin meikannut. Niin mies poloinen, joka haluaisi keskittyä sublimoida eli jalostaa sukupuolienergiaansa turhaan sitä vuodattamatta sitä nektaria, niin jatkuva kuormitus tulee näitä signaaleja. Siis, ja mikä irvokkainta naisella, joita kuukautisvuoto on jo päättynyt, niin he kun vielä sitten laittaa sotameikin, no tämmöisen kiimameikin kasvoilleen ja sitten ne varhankin tissit täytyy siihen puristaa sillä, että tulee persvako näistä tisseistä. Ja sitten se on semmoista perus hahmottamispsykologiaa, että totta kai se tissivako, se on persvako ja se on se nainen juuri, joka on sen suurimman eksityksen keksinyt, että nämä perspanot, kun on, miten mä nyt naisia loukkaamatta ehkä miehet sen takia elää lyhyempään tässä ainakin Suomen maassa kun alkaa täyttyä jo. Pakko mun on tää kerralla syödä. Päivän on kestänyt tupakkilakko, niin syömisestä ei tule millään loppua. Mm.